Terve! No moi! Hei hei! No niin. Mun pitääkö selittää tää eka? Nyt ihmiset, nyt jos sä syöt, niin kela seuraat 5 minuuttia. Nyt tapahtuu... Elmolla on hyi vittu! Älä koske siihen saa! Elmolla on tämän planeetan pahin finnissä seässä. Se on omenan kokoinen. Hyvää päivää! Tänään on kirkasta, kaunista, hieno päivä tulossa jalkareenin alkuun heti. Eli tehdään tänään varmaan kyykkyä ja jalkaprässiä. Mä luulen, että mä teen noin 2 juttua. Soisso, sanotaan portugaliksi, eli englanniksi that's it, eli suomen kielellä ei se enempää. Sitten me lähdetään tänään rantsulle. Viedään meidän rakkaat uudet suomalaiset kommunilaiset kommunistit tuonne vähän näkee Brasiliaa, käydään vähän reissaa tuossa pientä autotrippiä. Ja sit varmaan käydään semmosessa, jos nyt sattuu löytyy, niin tulee se kyllä on, mutta ja mun on yleensä iltapäivä juttu, mutta semmonen churrascaria, semmonen brasilialainen grilli ravintola, missä ne tuo niin kuin lihat pöytään, eikä sä istut vaan paikallas ja ruokaa vaan tuodaan niin pitkään kuin sä pystyt syödä ja sit sä maksat sen kiinteän hinnan. Ne on tosi makeita. Mutta mä en tiedä, mä just tajusin tässä kuvatessani, että change of plans, että niitä ei välttämättä oo enää siinä vaiheessa, kun me lähdetään rannalta, että se on niin kuin iltapäivä juttu yleensä, mutta katsotaan, voi olla, että jotkut on iltaan asti auki. Tai me mennäänkin muualle syömään. Ei se ole pakko olla tänään suraskareja, että se voi olla aika huomenna sitten. Mutta eipä mitään. Polvisiteet polviin, polvilämpärit kiinni ja kyykkytangon alle. Mennään varmaan 200 kiloa tänään. Aletaan vähän palauttaa noita voimatasoja. Ja sitten jalkaprässissä koitetaan päästä isoihin kuormiin. Työnnetään sitä vitukelkkaa ylös alas. Molemmissa mennään ylös kuormissa raskaaseen painoon, ettei oikein niin jaksa tehdä. Ja sit se on siinä. Eli en tee tänään koukistuksia, ojennuksia, pakarapotkuja. Vaan tänään vaan tuommoinen moninivelliike, voima, treeni. Nyt mä teen kolmijakosta, niin mä yritän treenaa tosi tiheässä tahti, että tulisi kroppa 2 kertaa viikossa läpi tehtyä. Niin tehdään vaan vähemmän, ja nyt kun mä en ole treenannut niin paljon, niin se voi tulehtua helposti, jos mä lähden tekemään liikaa ja näin, niin kokeillaan, lähdetään tekemään. Elikkä, lähdetään kyykkäämään, levyt kerralla, 40 kilon nousuilla, ja yritän pitää nopean teemmon tässä yllä, että ei jäädä huilailee niin paljon turhaa, ellei sitten keuhkot ala piiputtaa tässä heti. Ja tässä on alla aamupala. Ihan tuhti aamupala. Mä oon tehnyt tänään kardioa 30 minuuttia. Mä oon tehnyt tänään vatsoja 30 minuuttia ennen aamupalaa. Aamulla oli 100 grammaa kaurahiota, oli 1,5 litraa munanvalkuaisia. Ja sitten 5 leipää, 50 grammaa kinkkua, 20 grammaa juustoa. Ihan semmonen erittäin herkullinen setti. Terve! No moi! Hei hei! No niin. Ihan kaikkialle sattuu. Tosi hyvältä vaikuttaa. Okei, pumpataan vähän mobilisointia tässä samalla. Joo, tänään on erittäin kuuma päivä. Pakko ottaa tuuletin tuohon hurraamaan. Vaikuttaa vähän äänenlaatua, mutta minkä sille mahtaa. Eli vähän lyhyempiä treenejä tähän hetkeen. Mutta kumminkin ja kunnon reenaamista. Yeah.
Ai, ai, ai. Sitten taas levyt kiinni. Se on muuten fakta, ihan tieteellinen fakta. Niin kukaan mikkihiiri ei voi lässyttää vastaan mitään, että 20 kilon muovilevy ei ole yhtä painava kuin 20 kilon rautalevy. Kuunnelkaapa tätä. Jep, toi ääni painaa. Että jos sun salilla ne levypainot on semmosia muovisia, päällystettyjä, niin kannattaa vaihtaa saliin. Niin sitä päätin, niin se levy on vitusti estrogeeni, kun on muovi. Just tulee gynot. Jengi luulee, miksi mulla kasvaa nää gynot? Miksi nää dianabolit tekee mulle gynot? No sen takia, kun saatat sen muovisen levypainon, sä pidät tuossa sun rinnassa kiinni, ne yhtä ihmettelee ne rintalauset, imee estrogeeni itteensä. Idiotit. Miettikäs nyt vähän, mistä se voisi johtua? No vittu niistä saatana muovisista levypainoista, siksi sulla on ne ketunukat. Yes. Ja levyt kiinni. Katsotaan, miten tuo selkä on palautunut. Sehän tuossa dietillä vaivaili aika paljon. Joo. Oho, missä mun voimat on kadonnut? Ei oo eläessä pannut 180 kiloa noin paljon. Huhu. Onpas heikko. Okei, se. Ei se. Kroppa ihan vielä palautunut. No, tälleen se vahvistuu. Mene vaan. Joka reenissä käymään niissä isossa painossa, niin ne voimatasot tulee nopea takaisin. Odotaan pieni huilia. Kyllä me heitetään kympit vielä. Lepää vähän enemmän, mä istumaan tuohon. Juo vähän introa. Niin menee varmaan sitten pari sadalla kiloa, varmaan kakkonen, kolmonen. Joo, mä ehkä tajusin, minkä takia mä oon heikko. Ei mulla ole musiikkia, kun mä jumppaan ja kuvaan teille. No joskus mulla on kuulokkeet, mutta mulla kakkospuhelimessa on akku loppu, niin mä kuvaan sen mun puhelimella nää vlogit tällä hetkellä. Samsung S23 Ultra, jos joku kysyy. Ja tää on vielä etukamera, millä mä kuvaan. Ja takakamera on ihan luokaton. Niin joo. On kyllä todella kaunis päivä katsoa ikkunasta ulos. Ihan sininen taivas. Ihan tuollainen niin kuin luokattoman kaunista. Okei, ihmiset. Tää ei nouse, jos mä pyydän. Se nousee vaan, jos mä käsken. Hey.
on vittu raskasta, sattu satana forkuislasti. Herregud. Meu Deus. Oh my god. Ja voi hyvä luoja. Uhu. No nyt se tehtiin. Ensi kerralla mä oon vahvempi. Varmasti. Tää palauttaa. Eipä mitään. Lähdetään jalkaprässin kimppuun. Sitten prässiin suoraan. Mä heitin 200 kiloa tää prässiä, koska eikä tässä nyt ole jo lämmin ton kyykyn jälkeen, niin ei tässä varmaan sen enempää tarvii lämmitellä. Okei. Laitetaan 80 kiloa lisää seuraavaan sarjaan. Oho, se painaa. Okei. Nyt on kyllä voimat täysin kateeksessa. Mä olisin kuvitellut, että jotenkin olisi palautunut keho, mutta niin kuin voimat, ei mitään. Aika omituista. Mä oon nukkunut kyllä vähän vähemmän, mutta ei se ole näin dramaattisesti. Tai pitäisi vaikuttaa, kun menisi, että levätty on, syöty on. Okei. Mä luulen, me tehdään vaan yksi sarja tätä lisää. Jos keho on näin väsynyt, niin ei. Sen tarvii palautua. Ja jos tää nyt hakkas liian isoa volyymia, niin ei se siitä eikä. Palauttava treeni, käy korkeassa painossa. Älä tulehduta sitä liikaa. Volyymi pienenä, mutta käy korkeassa kuormassa. Ja yritä vähän progressiivisesti nostaa. Mutta se työmäärä pitää olla oikeasti tosi, tosi pieni. Silleen palautuu tosi hyvin keho. Paljon lepoa, koska sä teet liikaa, se rasittaa. Sitten täytyy isosta rasitusmäärästä palautua taas. Mahdollisimman vähän rasitusta, nopea stimulantti vaan aktivaatio sinne voimantuotolle sekä sitten verenkierrolle lepo ravinnetta. Miettikää, näähän on siis sen lasten painoja. Mä oon siis 18-vuotiaana tehnyt parempia tuloksia. Mä oon 18-vuotiaana kyykännyt enemmän ja tehnyt isompia prässisarjoja kuin nytten. Mä voisin olla laittamatta näitä YouTubeen. Tietääks te, niin koska jos mä haluaisin egoilla ja näin, niin en mä vittu laittais elämäni huonompi nostoi sinne. Tää on päiväkirja. Taas. Eli te seuraatte. Hei, pari kuukautta sitten Timolla oli treenit tossa ja nyt on tässä. Okei. Okay. Se on tehnyt tälleen, te näette sitä. Eikä te tosi fanit, jotka haluatte oppia treenamisesta, nähdä toisen treenamista, niin seuraatkaa näitä treenejä. Seuraatkaa näitä painoja ja tekniikoita ja miten se fysiikka muuttuu ja opitte siitä tosi paljon, että näytän nyt, että nyt mä oon näin vitu surkea. Ja ehkä jossain vaiheessa on parempi. Tää kertoo nyt sitä, että tästä ei nyt välttämättä hirveä, tai niinku tehtävä on nyt se, että palauta keho. Sitten kun keho on palautunut, niin sit voitais miettiä, mitä touhuu. Se meni paremmin. Se meni paremmin. Yes. Alrighty. Tää oli tästä treeni. Ois kyllä virtaa vielä tehdä. Ei se oo paita niin märkä, mutta niinku
analysoitiin ja kuunneltiin kehoon. Se on väsynyt. Me tehtiin se stimulantti. Sitten lähdetään road tripille. Ja olemme selvinneet rannalle. Uhu. 32 astetta lämpöä. Tuuli viilentää kyllä kivasti olosuhteita. Lauantai, kesä, täydellinen sää. Rannat on ihan täynnä. Oi. Kyllä kelpaa. On vihreätä. On sinistä, kaunista. Ai että. Elämä hymyilee. Tervetuloa Brasiliaan, ihmiset. Elikkä Elmolla on tilanne päällä. Hyi vittu, oota. Mun pitäisi selittää tää eka. Nyt ihmiset. Nyt jos sä syöt, niin kela seuraat 5 minuuttia. Nyt tapahtuu... Elmolla on hyi vittu! Älä koske siihen saa! Elmolla on tän planeetan pahin finnissä seässä. Se on omenan kokoinen vittu. Niin ja... Ei vittu, onks toi kaska? Mitä vittua? Patreon kanavalla avataan. Joo siis... Patreon-kanavalla me räjäytetään sitten Elmo Finni, kun se ei ole valmis vielä, se on tuolla niinku ihon sisällä. Tää on ihan vitun paha. Oh my god! Nyt se tapahtuu. Vittu, just kun pitäis syödä, saatana. No. Hyi vittu! Eikö toi posaa? Tää on kontenttia täällä. Okay. Pahu jotenkin tulla. Se popsahtaa. Se on hyvin vittu näitteeksi! Ai se on syke! Se sykkii! Se liikkuu aina välissä sisällä joku. Sano joku hämähäkki on vaan niin, pesinyt on, sinne. Onko sä varma, että sä et ole raskaana sieltä selästä? Toi on ihan hirveä! Joku, oh my fucking god! Oh! Kanavaa näette, kun toi puhkastaa sitten ihmiset. Et jos haluatte nähdä, niin... Patreon.com kautta testu Timo. Rannalta lähdetään tästä. Kävelletään tämän pienen viidakon läpi. Let's go. Ihan paukus. Tultiin raflaa. Ihan nähtimestä. Chillimestä. Ravintoloitsija ihan kanssa, ihan pienessä. Ai. No hiihullinen. Tässä se voi olla, että illalla pyörii leffan, jos haluu kattoo tossa. Mestari tulee sieltä. Shadow? This is good. You feel good. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Puhu vielä englantia, joka on erittäin harvinaista. Thank you. Meikäläisen burgeri. Suvin fish and chips. Ja heti sieltä otti verottaja. No, on vähän nälkäistä porukkaa. Elmotti pekonin ranskalaiset juustolla. Voiko olla läskinpaateria? Kyllä. Toi kyllä vaan sanaa kova. Tämä on niin tosi brasilialainen juttu. Joo. On tää.
Ja vielä majoneesi. Tää on kyllä niinku... How to get, how to gain weight? Suonet tukkoon starter pack. Onko hyvä? Eikö toimii? Tuo pekoli on kova tuohon yhteyteen. Okei. Toi näyttää hyvältä. Elmon ja Suvin ensimmäinen Asai-kokemus. Siinä on päällä kaiken näköistä cornflakesista lähtien. Eikä Asai on tämmönen marja, joka on Amazonissa. Ja siitä tällaista jäätöä, se on tommoista liivaa, joka näkyy tuolla pohjalla. Rintakarva. Brasilialainen vaalea rintakarva. Mamma, joo. On papaja. Mamma. Onko hyvä? 5-5. Mä tykkään tosi paljon. Hyvä kumpo, mä kaikkein. Kun Timo löysi Asain, mä lihoin varmaan 10 kiloa se kuukauden aikana. Se on vähän niinku, mä niinku jäätelen, mut vähän, se on marjan jäätelen, mut se on omituinen marja. Ja te saitte nyt complete package, eli kaikilla herkulla, mitä yleensä Asaita laitetaan, niin voitte vähän tunnustella, minkä kanssa se sopii parhaiten, niin sitten ensi kerran te tiedätte, että kiivin kanssa Asai oli paras, ei kun cornflakesien kanssa. Niin. Siis Timo on personal trainer, mutta se on myös, se lihottaa ja sitten se laihduttaa, ja sitten se taas lihottaa ja sitten se laihduttaa. Massa kausi, bebe. Mä oon käynyt tämän monta kertaa läpi, että ensiksi syödä vitusti ja sitten taas kiristetään, että taas syödä vitusti. Timo rakastaa ruokaa. Oh yeah. Ja meillä luotti salaatin, jossa on ötököitä. Missä on ötököitä? Oliko hyvä salaatti? Oli. Nyt on aurinko laskenut. Seuraavaksi lähdetään kotiin. Viimeiseltä ruokailulta päästiin ja nyt tullaan taas syömässä. Tultiin kommuuniasunnolle. Me tehtiin tortilloja. Hyvää settiä. Mä äsken tuossa kävin, en viittinyt kuvaa tästä hetkeen, mutta naapuri tuli ruinaamaan vähän ruokaa, niin annettiin sillekin vähän jauhelihaa, riisiä ja mehua. Kaveri on nälkä eikä ollut rahaa, niin sitten autetaan. Ja sitten päästään... Sitten oli kissa show. Joo, Mellu meinas pöllin naapurin kissa. Mutta sitten päätettiin kuitenkin kysyä, että onko tätä kissa. On se itse asiassa, okei, noin. Läksin siihen, että pomppii tiellä kissanpentut. Ihan pieni vauva, että nämä kuolee nämä kissanpentut, jos te annatte niiden hyppiä tästä tiellä. Niin, että täällä ei oikein välillä, että ne vaan päästään tuolle pihalle, mutta siinä on vieressä autot ja siinä oli just viime viikon kuollut yksi kissa, vaan tällä viikolla itse asiassa se kissari. Niin. Ei ihan oikein. Joo, täällä on välinpitämättömiä ihmisiä eläinten suhteen, elämällä on hirveästi arvoa, mutta täällä on katukoiria, katukissoja. No vähän ei sitä oikein huolehdita. Meillä on vähän erilainen asenne. Eikö sitten siirtä iltasadun pariin. Mun setä kertoi mulle tämän tarinan, kun se oli aikoinaan Kampin työmaalla. Siellä kun Kampia rakennettiin, Kampin ostoskeskusta rakennettiin, se oli siellä työmaalla. Ja sitten erään päivänä Vladimir Putin oli tulossa vierailulle kyseiseen työmaahan. Ja työmaajohtaja keräsi kaikki työläiset kokoon ja sanoi, joo, nyt äijä, hei, Venäjän pressa tulee tänne, pitää olla se niin kuin oikeasti aasiallisesti ja tälleen. Ja seuraavan päivän Putin tuli sinne ja ne kierteli sitä työmaata ja tsekkaili mestoja. Kunnes yhtäkkiä Vladimir Putin vaan näki yhden tyypin siellä, jonka se tunnisti. Ja se oli se, joo, what up, Rissanen, what up? Sitten se meni vaan juttelemaan sen kanssa, heti femmat ja höpätti sen kanssa hetken aikaa. Se työmaan johtaja oli ihmeessä, mitä helvettiä. Sitten kun se Putin oli lähtenyt, sieltä se meni kysyä Rissaselta, että hei Rissanen, mitä helvettiä, tunnit sä Vladimir Putinin? Sitten se vaan, joo, me käydään jo silloin tällä aina saunomassa, meillä on yhteinen osake tuolla, missä me käydään vähän tuolla rajalla sitten saunomassa ja paljussa ja tälleen. Ja kaverit ollaan. Se oli ihan äimenä se työmaajohtaja, jumalauta. Seuraava viikolla tuli George Bush, Amerikan senaatin presidentti, vierailemaan. Ja sama asia tapahtui. Se näki Rissa seisos. Joo, Rissan, what up? Meni sinne heittää femmat ja setti hetkeksi aikaa. Ja sitten taas se työmaajohtaja meni kysymään, mitä helvetti, tunnitsä George Bushin? Ja se sanoi, joo, mä käydän metsällä aina syksyllä, vähän metsästelen. No, metsästyskaverit oltu 20 vuotta. Ja sanoi, mitä helvetti, en usko. Sitten Rissanen sanoi, joo, kyllä mä tunnen paljon jengiä. Itse asiassa mä tunnen ton paavinkin. Sitten se sanoi, et varmasti tunne paavi. Joo, me ollaan paavin kanssa, hyvää pataa. Mistä lyödään vetoa? No se vittu, nyt lyödään 10 000 eurosta vetoa. Selvä. Sitten ne lähti Vatikaaneihin, ne meni sinne
satana kirkkotorille, missä paavi piti seremoniaa. Ja ne oli siellä yleisössä katsomassa sitä ja kuuntelemassa sitä seremoniaa. Ja paavi vaan veteli settiä. Ja sit se spottas Rissa, se on siellä niinku, hetkonen, Rissa, mitä sä äijä, tuu tänne ylös höpöttää. Ja paavi vaan kutsui Rissansa sinne ylös, sen pomo jäi sinne ihmisten sekaan, mitä vittua, oli ihan ihmeessä, mitä helvetti, kuka tää tyyppi on? Kuka tää tyyppi, mitä vittua? Sitten Rissan on siellä juttelee hetken aikaa settejä, vetelee paavin kanssa. Sitten tulee siihen hetken päästä takaisin sinne sen pomon luokkeen. Se pomo makaa vaan tajuttomalla maassa siellä. Sitten Rissan menee vaan herät, hei, mitä herää nyt? Mä vittu sanoin sulle, mä tunnen tätä paavia. Tää on sulla yllätyksen. Mä kerroin sulle, että mä tunnen ton paavin. Sitten pomo oli vaan siellä, että joo, ei siinä mitään, mutta siinä väliin, kun sä olit ylhäällä ton paavin kanssa heittää settiä, niin tuolta tuli 5 kiinalaista kysyä multa, että kuka toi hattopäinen tyyppi on Rissasen vieressä. Hyvää yötä.